Meniköhän toi intro pikkusen yli? No mutta hei vaan kaikille. Minun nimeni on Ilari. Ja kysynkin teiltä, että miten teillä menee. Ei kiinnosta. Nyt voit poistua kanavaltani. Hei hei. Hetkinen, otetaan uusiksi. You have to play. No. No, it's not recording. That is wreck. No. It's not recording. Bye bye. I'm going back to Ale. Hey, play me a song. No. Okei, eipä siitä se enempää. Siirrytäänpä suoraan tämän vlogiin, joka kertoo tällaisesta pienestä kaunokaisesta. Tapahtui eilen. Joo. Moro. Meikin tuli melkein hulluksi tuolla sisällä, niin täytyy lähteä autoon. Meillä siis asuu tuolla meidän jaetussa talossa sellainen indonesialainen perhe, joka... No, perhe jaetussa talossa, niin ymmärrätte varmaan, että pitää tuota... On aika isossa roolissa tuolla sisällä ääntä lehtimessä ja keittiössä sun muuta, niin tuota... Siellä ei oikein voi tehdä mitään fiksua. Mutta kun ollaan omassa huoneessa, mutta siellä ei pysty kuvata videoita, koska se nähtiin se huoneen takana siellä kuuluu kun anyways, nyt lähdetään ostaa GoProta, joka tekee pikku arvostelunkin teille GoPro 4 sessionista. Nythän on kyllä vitonen jo tullut kauppoihin, että hölmöhän minä oon, että minä sitä nelosta menen ostamaan, mutta saa niin halvalla, niin katsotaan, lähdetään. Ennen kuin päästään mitään kameraa edes ostaa, niin me kattelin ruveta hulluksi ja heittää kaikki boksarit ja sukat roskiin ja ostaa pelkästään yhdenlaisia. Eikä pelkästään psykopaatit tekee sille, että niillä on vain yhdenlaisia boksereja tai yhdenlaisia sukkia, mutta kai sitä on hullu. 10 paria tämmösiä mustia sukkia. Ja sitten 3 boksarit. Voi että. Jokainenhan tietää Lidlin, niin Aldi on kyllä ihan samanlainen kauppa. Saksastahan näitä löytyy ja muualtakin tuolta Itä-Blogin maista. Täällä on erittäin edullista ja minähän on semmoseen, mulla on tällä hetkellä elämässä semmonen juttu menoilla, että mullahan tuo maha on vähän kasvanut tuota. Niin, mulla on nyt semmonen 2 viikon tuota salaattihaastetta, että se on pelkkää salaattia, niinku puvut kerrassa. Tulin tänne Aldiin nyt ostaa vähän salaattia. Tuosta noin. Lähetään tämmösillä tomaateilla. Pistääpä sitä tomaattia vähän ja... Mitähän muu... Parsakaali. No niin, nyt se on elämä tosta pikkusen eessäpäin. Bussi täydeltä salaattia ja hedelmiä ja sukkia ja. Ai niin joo, pitää ostaa rahaa. Minä voin sanoa, että kannattaa elämään asettaa tavoitteita. Minä olen viime aikana alkanut asettaa tavoitteita joka päivälle uusia. Ja semmoisia, jota kohti just kun menee, niin sitten sitä yhtäkkiä löytää elämälle semmoisen isomman merkityksen. Viimeisin tavoite, minkä asetin, oli tänään. Se on aika kunnianhimoinen, maratoni. 1,5 vuoden päästä. Toinen jännä juttu elämässä on semmonen, että sitä pystyy ihan mihin vaan, jos vaan asettaa niitä tavoitteita ja jos oikeastaan tahtoo, niin sitten sitä onnistuu. Mutta kaikkien juttujen eteen sitä pitää tehdä töitä. Periksi ei pidä antaa. Miehet antavat aina periksi. Minä en anna koskaan periksi. Sä ymmärrättekö miten hätänä jätkä mekkon, kun sovittiin 7.30 ajaksi, että me hakemaan sen kameran, niin meikä on täällä 7.15 jo oottamassa parkissa. Se talo on niinku jossakin tuolla, se silleen niinku parin korttelin päästä, niin meikä täällä parkittaa vaan yksinään silleen. 15 minuuttia oottani. Siellä se nyt on! Lähetään himaan testailemaan vähän kameraa. Hello. Oh,
Tämä on semisikki. Mulla on kädessä siis tämä GoPro nytteen. Meni tohon alkusäätöön joku muutama hetki, mutta erittäin hauska veheisis, jännittävää tämä on. Ei mä kyllä ennen tämmöstä ollut. Tässä on tää Super Viepsis, joka on, niinku on periaatteessa 180 astetta, 170 astetta tuo. Että vaikka tästä asennosta kuvaa. Tässä asennossa alkaa niinku näkyä jo meidän päältä. Tää toimii tämmöisellä äpillä. Tällä äpillä tuota se connectetaan niinku vireille tai langattomasti tähän. Ja täältä äpistä voi sitten vaihtaa asetuksia. Ihan hyvin toimii ainakin itsellä. Moni valittanut, että ei, että huonoa. Mutta mulla toimii hyvin. Tuon molemmat, meidän G7 X Mark 2 ja Hero 4 Session, niin nää on vierekkäin tässä näin. Onhan tässä GoProssa huomattavasti isompi tuo, just tuo wide angle. Kuvan laadusta nyt en osaa sanoa vielä hirveesti. Pitää eka päästä katsomaan noita tietsikalla ja tänään on niin pimeet, etten pääse pihalle kuvaamaan. Mua kiinnostaa tuo äänenlaatu tässä. Tässä Hero nelosessa, tässä on jo semmonen, tässä on molemmilla puolilla mikit siis. Eli tuota, periaatteessa se pitäisi, tässä on semmonen ominaisuus, joka pitäisi niinku, että se ottais myös tältä puolelta ihan passelisti. Tää Hero pitäisi ottaa ainakin. Ja sitten se osaa niinku tuulta silleen kansellata. En tiedä miten toimii, mutta kyllähän tässä melko kameramestari nyt on niinku silleen ihan. Kameramestari! Teleportataanpa suoraan huomiseen päivään, niin päästään vähän kuvailemaan pihallakin. Pium! Kävin tuossa työpäivän huitasemassa alta poissa ja nyt tultiin tämmöseen jonnekin paikkaan. Mihin me tultiin? On pikkusen siistiä haikaroita. Tässä GoProssa, tässä on tuota. Tässä on tämä timelapse tuota, mikä timelapse moodi. Tahtois tekis mieli päästä sitä melkein testaa tämmöisessä viepsissä, niin no kokeillaan, kyllähän me kokeillaan. Meikäpä jättää tuon GoPron tuohon noin. Se kuvailee tuossa ihan rauhassa vielä timelapseen. Se puolen sekunnin välein laittoi tuohon intervallin. Se pystyy laittamaan puolen sekunnin, sekunnin, 5 sekunnin, 10 sekunnin, 30 sekunnin tai minuutin välein tuon. Meikä otin vahingossa 30 minuuttia videokuvaa, enkä sitä timelapsea päässyt sit. No tässäpä tämmönen YouTubesta ottamani timelapsen video. Tässä meikä G7X:ssä, niin tässä esimerkiksi ei ole timelapsen ominaisuutta. Ihan typerähän näitä on keskenään verrata näitä kameroita. Tämä on ihan erityyppiseen kuvaukseen tarkoitettu, mitä tuo Action kamera, mutta jotakin tähän on hyvä laittaa varmaan vertailukohetta kuitenkin tähän niin kuin siis silleen niin kuin näin, että kuitenkin tähän niin kuin siis silleen niin kuin näin. Kello on noin kuin meidän auto. Tuolla se kun sais lohikäärme. No niin, nyt on timelapsekin päästy kuvaamaan. Yksi vielä juttu GoProsta testiin tuota tämä sessioni, niin tämä on 10 metriä asti veden kestävä, eli tuota tuonne noin. Siellähän se nyt ui. Käytiin vähän pohjaa testaamassa. No tuokin pitäisi päästä ihan tuota uimaan, mutta kyllä se ainakin nyt vielä pelaa, jos tuossa ihan vaan uittaa tuolle vähän suolavessa. Niin siellä se näkyy pelittävä ihan passelisti. Eipähän mitään, lähdetäänpä katsomaan tuloksia tuonne himaan puolelle, eli teleportataan kotiin. Suunnittu ottaa mukaan.
No niin, nyt on videot tullut tietokoneelle ja katsotaan vähän miltä täällä näyttää. Ei tää nyt mikään hassu pitää kuvailla tuollakaan ole. Joo. Miltä näytti? Hyvältä? Jaa. No minä en vielä tiedä miltä näytti, eikä edes tiedä miltä tämä kuulostaa. Tai tältä puolelta kuulostaa, tai tältä puolelta kuulostaa. Kuuluuko näistä mikistä yhtään mitään, vai onko tämä aivan paska? Ei mitään haju. Eihän se aivan paska ollut todellakaan. Oikein passeli kamera itselle ainakin. Mä maksoin tästä $220, eli katsotaan mikä se on euroissa. 150, näitä saa uutenakin saada 50, mutta tähän tuli nyt mukana kaikki nuo vielä lisävarusteet, niin oikein kiva. Näyttäisi tietysti, että Suomessa on 200. 200 on uuden hinta, mutta varmaan sitten just jos tahtoo saman tehdä kuin minä, että ostaa käytettynä, niin saa halvemmallakin sitten. Mutta meikälle tämä on justiin mitä meikä haki. Innolla ootan, että pääsee tämän kanssa sukeltelemaan ja touhuamaan kaiken näköistä. Kiitos kun katsoit videon. Kiva kun katsoit videon. Muista heittää peukkua pystyyn, jos tykkäsit tästä videosta ja se on moro. Hei moikka, se on Ilari täällä. Muista tilata meidän kanava tuosta keskeltä. Pääsit jatkossakin mukaan meidän päiviin ja pääsit näkemään maailmaa sen samalla missä minäkin täällä. Jos tykkäsit videosta, niin katso ihmeessä toinenkin video ja heitä vielä peukku pystyy, niin päästään yhdessä vallottamaan maailmaan. Tuo ei ollut vitsi. Minä oon hullu.